Se on yllättävän pitkä toi viimeinenkin. Tosko kiipesi tonne mäelle taas. Niin... Se on, vaikka se niinku tästä näyttää, että joo. Se torppa on tossa näkyy se. 3 minuuttia. Puoli minuuttia vai? 3. 3. Ei. Ensi vuonna sit itse tuolla. Nyt lähti. Noin suurin piirtein. Ehkä ei mennyt ihan sanaisuuteen. No. Sait hyvin sen. Voinko mä kertoa nyt vitsiä? Kerropas yksi turkulaisvitsi. Mä rupean kommentoimaan nyt juoksuissa. Kommentaattori Kojo. Kommentaattori Kojo. Mä nyt on vähän... Meppä joo. Mä tuun kans kohta. No niin. Onko Martin? Ei tää 60. 60 toi viime. Timo kiikuttaa pitkä. Niin, mä luulen, että se tekee taktiikkaa. Tekee toinen kertaa jälkeen. Kevyttä loistaa. Hyvä. Tsemppi, tsemppi. Alamäki nyt on helppoa. Näin on. Hillarian kävi alhaalla asti. Juttu. Hyvä vetokin tälle kärkijuoksulle. Kuka siinä on kärjessä? Oho. Ei oo. Kyllä tää oli ihan odotettu. Booster vetää hienosti. Seuraavaan 10. Hyvä. Loistavasti tulee. Hyvä. Hyvä. Ja 51. 19.51. Ja oli 10. Joo. 19.51. Hyvä. 9 on tämä. 9. 20 minuuttia. Hyvä loppuun asti vaan. 5 metriä. Yes. Hyvä. 12. 13. 18. Loistavaa. 18 seuraava. Hyvin jaksaa vielä. 24. 20-24. 24, joo. 4 on seuraava. Hienoa. 3 Tulkaa pojat pois sieltä. Hyvä loppuun asti. Loistavasti. Hyvä. Jatketaan. 2147. 4 seuraava. 21 Hyvä. ja 53. 2153. Hyvä, hyvä. Ei mitään, sit seuraava. Mulla on metri. 25.
Se oli 4,8. Joo. Joo, 4,8. Seuraava on 4,3. Voi mennä yli 23. Ei vielä mene. On mekan kakkosella, se tietää näkee heti. Tulee sen verran hitaasti ja nyt on 4,9. Menee justi yli sit. 2,3. Joo, 2,3 on. Tsemppiä! Ei oo paljon enää. 20 seuraava. 4,3 ja Hyvä. 0 ja 7. 2,307. Joo. Ja 20. 2,3 ja 15. 2,315. 19. 2,3 ja... Mä loppuun asti vaan 2,3. palkintoja. 17. 40. 2,340. 24. Ai Aska. Polvi nousee. Nousee, hyvin nousee. Hän on vähän näin. Yes, 3,8. 2,4. Toi ja sitten se. Aha. Naisten Nyt tulee voittaja. naisten voittaja. Hyvä. 102. Mitä, Tomi? Minuutit 25. Minuutin jäi boosterista vissiin. Hyvä, hyvä. Kakkonen tulee tässä. 25. 28. 2528. Joo, 46. 46. 25. 36. 141. Hyvä, hyvä. 25. Hyvä. 44. 11. 25. 49. Pysyykö? Joo. 140. Hyvä loppuun asti vaan. 140. 26. 26. 02. 42. Anssi maali, hyvä. 07. Helppo oli. 26.07. 16. 26. Se on ohi. 15. Nyt tulee kovaa. Hyvä Kiri. 15. Voimi on. 26. Loppulaika. Hyvä. 13. 27. 26. 26. Hyvä, hyvä. 26. Hieno loppu. 4. 3. 3. 39. Hyvä, hyvä. Vielä tulee viimeiset. 26. 5. 2. 40. 40. 27. Mikä oli se sitä? 2924. 29. 45. Simon tulee. Hyvä loppuun asti vaan. Hyvä, hyvä. 20. 3121. Zoomaa isommaksi tää. Mä zoomaan näin. Tää näin hei. Näytti aika iso. Mun sydämeni hymyili, kun mä näin, että kävelit ylämäkeä. Tiesin sen. Toivoin, että se Tonne jos ei juttu. Mä oon yleensä pitänyt ylämäkiä mun vahvuudessa rajata vissiin Niin, juosten vaan loppuu. Juosten tulee jo. Hyvä, hyvä. 10 metriä enää. 8 metriä. 36 6 ja metriä. Hyvä. Maali, hyvä, hyvä. Treenaa ensi vuoden pitkään matkaa. Neljältä, että ehditään alas sitten. Joo. Kerkesi kunniakierroksia. oliko se tämä se kääntöpaikka? Joo. Takaisin.